kompensaattori, että... No kato nyt, että siellä on se talvisuodatin. No, mitäs nämä katkojan kärjet kuule? Mulla on ollut 3 kertaa kädet poikki. Onko katki? Mutta ei se tähän kuulu. Kato nyt aina suodatin ja se on siitä. No suodatin, en tiedä, onko tää suora suihkutuksella vai käyrän suihkutuksella? No se tulee suoraan siitä. Siitä lähtee ja menee tonne, niin kato, että ne putket Ai se on auki. siinä, no minä laitan sitten. No. Eikö se siinä rupea olemaan? Joo. Kuule Pertti, saataisiko me tää niin keikka-autoksi tällä lainaksi vaikka? Minä voin sanoa, että ette saa. Miten te muuten käytte keikoilla yleensä? No ihan milloin milläkin, mutta ettehän me yleensä käydä millään, että meillä kun on keikka, niin sit me ollaan keikalla eikä me mihinkään sieltä lähetä. Jaa. Sininen bussi ilmeisesti on. Ja meillä on aika pitkät keikat, me ollaan nytkin 6 vuotta, me ollaan samalla huoltoasemalle, ettei meillä sikäli, niin ei ole matkakustannuksia hirveä. Joo. Siinä on se vaara, että kun lähtee tien päälle, niin tulee sellainen paikka, mihin tulee enemmän kuin 2 ihmistä, niin se lyö niin kipsi, että se on lähdettävä takaisin kotiin päin. Tää on rauhallinen paikka tää, missä nyt on. Yleensä minusta ei tiedä, että minä soitan niin hyvin ja laulan, mutta kun tulee ihmisiä, niin ei siitä taho tulla mitään, mutta kuulisittepa harjoitushuoneen. Kyllä se paljon paremmin menee. No varmaan niin se on. Se menee. Se on myöskin mikrofonikipsi eikä vaan kamerakipsi. On muusikoiden kesken mikrofondeeringer. Tääpä ihana mihin lauletaan. Kyllä. No hyvä. Nyt alkaa kuitenkin. Nyt on kengän pois, että täällä rupeaa olemaan aika sillä että... Joo. Niin on, sulla on kaasujalka hetkessä. Hajus päätelle. Kaasujalka nyt päällä. No niin, jos lopetetaan rupaattelee, ruvetaan ajelemaan. Idea on se, että ajat tosta noin tänne, mä näytän tämän reitin, siis tänne näin. Tänne näin. Ja niin, ja täällä sitten kato peruutetaan tänne näin. Joo. Just, joo, hyvin se katsoo. Tuli vähän niin kuin linja-auto. Joo. Ja sitten jokainen kaadettu keila on 10 sekuntia lisää aikaa. Joo. No niin, aika alkaa nyt! Ja mikä aika? 25 sekkaa, se oli hieno suoritus. Onneksi olkoon. Hyvä kaasujalka tänään. Oli. Ja nyt Taru Rikotsi, 25 sekuntia. Aika alkaa nyt. No niin. Hyvä. Come on. 1 keila kaatu. Paljonko aika? Oi. 46 kaadetun keilan kanssa vai? Selvä, 46. No Rampe, osaatko ääntää tämän auton nimen? Tää on koirivette. Juus, kyllähän menet sen tiedät. Broilerit on omasta takaa. Mitkä broilerit? Broilerit, niin justi. Tuulibroilerit. Ai, no semmoista hyvää. Justiin. Onko sulla muuten ajokortti? On. Ahaa. Joo. Akka ajaa kortin kanssa aina takaa, yrittää jäljestää, missä minä on, mutta se on ajokortti. Ai se on ajokortti, joo, ei ole lähtökortti. No niin, aika alkaa nyt. Hyvä. Hyvä. Mikä aika? 33. 23. Hyvä Rampe. Näin sä. Johdat. Hyvä. No nois broilerit, niin. No nää spoilerit. Meinasin jäädä auton alle. Joo. Ja Seija Rampe jää nimittäin hirveän ajan. Joo, nyt on kova kisa. Sivua tähän uutta entistä ennätystä ja nyt se alkaa. Aika alkaa nyt. Mikä aika? 51. Hyvä Rampe. No niin, joo. Siinä, ja coach. No, joo. Onneksi olkoon. Kiitos. Taas tulla tupselta kuule tonni. Joo. Tällä viisiin meillä mennään. Joo.
Ootko harrastanut paljonkin tää autoilua vai? No, pienen ikäin olen rassailuautojen kaa, että itse asiassa minulla oli skootteri aikanaan. Niin, mutta joo, mutta se varastettiin ja niin. Siitä Alamäki alkoikin oikeastaan. Joo, hyvä. Siis Alamäki, Matti Alamäki, kaveri. Joo, sehän otti sen taiteilijan nimeksi, kun silloin sellainen moottori ja poikaseen, että siinä ei moottori ollut ollenkaan, niin se joutui Alamäessä, niin kaikki sanoi, että Matti Alamäki tulee. Et siinä on se tarina niin kuin silleen. Ymmärrän. Tuliko yksi mitsi vielä? Hyvä.